sä oot Honkajoen kisoihin tehnyt kans Jaltsoni joskus aikanansa, ja ainakin on puhuttu, että se on ollut yksi Suomen kovimpia jokkisautoja niin kautta aikanaan. Se on niin joo. Paljon kyllä pärjättykin sillä lailla ja lähtöä kovasti paikaltaansa, niin minkälainen projekti se oli silloin aikanaansa? No se oli, se on sellainen projekti, että mä, se aihe tuli silloin tuota, Vammalas oli nuorten luokassa, ajoin tuota Volsulla siellä ja tuota, voitinkin itse asiassa siellä, siellä jäävolsulla vanhalla kentillä. Niin. Joo. 100 kiloa ylipainoinen. Vähintään. Niin. Niin, niin sieltä lähdettiin ja sitten toi Joen Tommi tuolta Vammalasta tai Sastamalla, mikä se nyt nykyään onkaan, niin sieltä sitten sanoi, että on sellainen aihio niin kuin myynnissä, että ei ole kovin hyvä. Joo. Hyvä, mutta näin niin. Näin mä kauhealla innolla sitten sieltä hakemaan sitä ja se myi sen sitten. Se väärin muistaa, ne 20 euroa maksoi se aihio sillä tavalla, että se oli kyllä vähän puoli ponsori, mutta toki ei halukkaita hirveästi ollutkaan ostajia varmaan. No sitten se oli jo 2007, kun mä ostin sen. Siitä oli vähän tarkoitus tehdä tuota silloin niin kuin nuorten SM:n niin kuin sitten Somerolla 2008, mutta se sitten vähän jäi tuonne takapihalle. Muutamaksi vuodeksi. Paranemaha. Niin. Ja sitten tuota 2011 silloin syksyllä sitten tuli kauhia idea, että sinne kato 120 perähän. Mm. Näin, että pikkuisen tulo on hyvä. Kyllä. Ja no ei siitä sitten vähän tuota ruoste hommia oli aika lailla, että piti kans sitä tukia tehdä niinku teidänkin Jaltaan sinne. Joo. Että kaikki kynnykset ja kaikki sai tehdä ja mähän tein sen noilla Volvon, olisiko Volvon tolpilla? Joo. Joo. Ja takapää oli sitten, ja se Volsun latio tolppa sitten. Joo. Mutta se oli kyllä ihan onnistunut. Mulla oli, kun mä olin vähän epäileväinen sitä korista silloin, niin mulla oli yksi sellainen omamäntäinen vinkami, millä mä kävin koittamassa sitä koria silloin jo hyvissä hajoissa tuota Kauhajoella. Se ei oikein pelannut kunnolla, mutta sen mä muistan, että se tuota jotenkin videoitakin mahtaa olla sitten, kun sateellakin tuota nosti pyöriä, kun nosti kytkimen. Toki se oli aika laama se moottori siinä, ettei sitten enää sillä kyllä sateella. Sitten sai kyllä hyvin kuvitettua viivalla silläkin. Kyllä. Mutta se oli kyllä hyvä. Eteen piti vähän painoa laittaa siihen sitten. Siihen asti yrittäjänä tehdä kaikki niin takapainoiseksi kuin vaan sai ja sitten tulikin näitä unirojaaleja ja näitä kaikkia, niin se oli aina pystyssä. Mutta se oli hyvä. Hyvä auto kyllä. Sä ajot sitten parikin kisaa sillä. Sä ensin ajot tosiaan Honkajoen SM:ssä ja sitten joskus myöhemmin Pellos, kohkö. Joo, siellä SM:ssä tuota välieräs vettä satoa kaatamalla ja välieräs jotenkin osumaan ja siellä katollensa sitten siellä hänen keskilenkillä. Se oli niinku siinä sitten. Hongiston Tomi sen sitten tuota, tai se kulkeutuu sille sieltä jotenkin. Ja tuota, se oli ihan hyvä paikka, kun se vaihtoi katon siihen ja kaikki viksas viimeisen päivässä ja härmän liikas siellä sitten. Sitten mä Karstulan liikasta sain sen takaisin sitten Korhosen Aleksilta ja sitten ajoin Pellos. Pellos sitten jäi suojaankin siellä kerran ja sitten ajoin taas Pellos ja liigafinaalissa ajoin Hyvinkäällä sille. Sä oot kumminkin päässyt monta kisaa ajamaan sille, vaikka se on vähän kiertänytkin. Joo, sillä on päässyt kyllä. Onhan se aika ajetun näköinen ja rupeaa. On se joo. Se vähän vaatis fiksailua, mutta ei kukaan nyt viitti. Ei, hyvin tuloa paikaltaan sanne mitään peliä tätä vai. No sä oot kumminkin niin monta vuotta ajanut, niin onko muita sellaisia vastoinkäymisiä muuta kuin tuo Kemoda-homma? No kyllä niitä on ihan noissa isoissa kisoissakin, että ensimmäinen yleisen SM ainakin tuota meni vähän, sinne oli kans uusi auto 120 perässä ja muut, ja se on varmaan ensimmäinen oikein niinku hyvä auto, sillä ihan kerkeä. Melkein voi sanoa, että tänäkin päivänä vielä ihan hyvin, niin tuota
sinne sitten alakuerät meni hyvin ja välierät ja tai eka välierä meni hyvin ja sitten tuota kakkosvälierä siinä toiseksi ja Kirsilän peräs siinä ajelin ja se oli siinä keskilenkillä kauhealla maali, kun ajettiin niin kuin vastapäivään. Joo. Siinä asfaltin kautta ajettiin ja siinä toisena neljä jatkoa siitä, toisena ajoin siinä aivan rauhassa, ei mitään hätää ja koitin vähän ekalla ringillä jo, että tuota vähän niin kuin ei meidän kakkonen niin kuin vähän niin kuin pakilove aina, piti vähän niin kuin laittaa rauhassa. Joo. Sitten tuota toisena vielä sinne niin kuin kun noustaan kauhealta sieltä alhaalta. Sitten tuota on niin kuin enää se yksi taitto ja maali siinä. Mm. Oli tosiaan toisena siinä. Mm. Sitten siinä ja tulin, mä ajoin monta kertaa sen kolmosella ja sitten siinä jostain syystä sitten että kakkonen siihen että herää hyvin. niin tuota kakkonen ei vittu eikö to. Ei mennyt tai meni pakille ja tietysti hätääntyy vähän niin, siinä. Ei millään ja ei vaan mennyt ja sitten äkkiä että kolmonen päälle niin meni ykkönen ja sitten kaksi ohitteen ja justiin ennen maaliviivaa niin tuota. Jaa justiin. No tuota että vielä kauhaa jo seuran miehiä että se oikein paljon tarvinnut viedä kotiin. Niin. Joo. Että sen jälkeen vähän harmitti. No kyllä se oli taas sellainen että ihan kiva laji. Mutta kyllä se siitä sitten yleensä tuota sitten unohtuu. Eikö se nyt joskus on? Niin, kyllä. Mutta siihenkin olisi varmaan voinut niinku tulla sellainen olo, että ei näin ikinä. Autokaupan ja... Autokaupan siinä ja tuota. Ei mitään tilalle. Ja... Kotia syömään Anilan lihapullia. Niin. Ei siinä auttanut. No se oli muuten sellainen vähän se katastrofi melkein kyllä. Mutta ei nyt aivan niin kuin, että vähän pääsi ajamaan. Mutta tietysti mutta tekniikkamurheita on sitten ollut. Tuona oli vähän sellainen, oliko tuon sitten tekniikkamurhe vai oma kämmi, mutta oli siinä keppilinjassa, oli jotakin varten, se oli niinku siirtynyt, niin kuin nyt joskus menee. Niin. Mutta siitäkin on opittu sen verran, että kun nykyään tulee sitä ongelmaa, niin osaa ottaa vähän rauhallisemmin sellaiset tilanteet silloin tietysti. Eikä yleisön SM ja kaikki, tai kyllä siinä varmaan oli sitä. Mutta miten tuollaista niin kuin lähdet, voidaan sitä tietenkin jotenkin ennaltaehkäistä, mutta miten niin. Sä tuollaista nyt ajattelet, että... Niin, kyllä se tarkasti ne vaan täytyy aina ne, ja sehän tässä lajissa onkin just niin tärkeää se, että vaikka puhutaan monta kertaa, että sillä ja sillä on niin kuin tuuri ja tarvitseeko ikinä hajoa mikään, mutta kyllä se näitä uusia autojakin monet tekee, niin kuin justiin tiedän, tai itsekin niin aina joka asian miettii, että kuinka tämä niin kuin varmasti pelaa se kestäisi. Ja samaten niin kuin joku Harjun Anttikin niin tekee, kaikki on niin kuin viimeisen päälle ja justiin niin kuin mietit ja tarkastettu kaikki, niin kyllä se vähän sitä tuuria niin kuin auttaa. Kyllä. Auttaa, mutta silti voi aina joku mennä. Ja se on kumminkin, kun säkin oot useamman auton tehnyt, niin se... tai niin kun sä teet sitä autoa, niin se on niin jo kumminkin sen verran rutinoitunutta, että sä osaat enemmän vielä niin kiinnittää huomiota niihin tiettyyn asioihin sitten. Että, että varsinkin nois, ja sen takia noihin isoihin kisoihinkin se on pakko niin käydä kaikki läpi, koska se on se yksi mahdollisuus vaan, että se niin ei voi, niin kun, että nämä seuraavaan kisaan sitten tuota, niin. Vähän korjaaminen sitä. Että, mutta onhan näitä tullut silti kyllä itsellekin paljon. Niin Pelloskin viime vuonna se, kun tosiaan Puolan johto irti siinä. Mutta apikolla oli. Kyllä. Niin kuin on monella muullakin. Että tulo silti, vaikka niinku kaikki koittaa, niin silti tulo tällaisia inhimillisiä virheitä, että niille ei vaan voi mitään. Niin. Ja justiin niin kuin toi keppi siellä Karstulan. Ekas nuorten SMS, kun se A-finaaliin asti meni hyvin kaikkia sitten siinä. Ykkösellä ja kakkonen niin keppilin ja poikki ja vapaalle, että sekin ne oli vähän sellainen huolimattomuusvirhe niin autoa tehdä, että se ei ollut niin kunnolla ympäriästi hitsattu. Että, ja sitten silläkin jonkun verran näettiin jäällä ja kaikkia, että se että ei olisi paljon tarvinnut enää kestää tuota. Ei montaa vetoa. Niin, että kyllä sekin oli periaatteessa huonoa tuuria, mutta kyllä silti kun olisi vähän tarkemmin tehnyt, niin kyllä. Olis tuota
Sitten on tietysti noita kaikkia omia siitä nuorten SM:stä, kun tuli puhetta, niin siitä Somerolle sitten 2008 oli siellä ja sielläkin A-finaaliin pääsi, mutta siinä sitten Vilppilehto sitten, että se oli ihan oma kämmi, että valo syttyy. Niin. Mutta kyllä meni kauan aikaa sen jälkeen, että ei tullut Vilppi. Joo, varmaan. Että kai sitäkin oppi vähän. Nyt on tainnut joku, onkohan tullut. Ei niitä oikein montaa, yksi tai kaksi. Olisiko sulla jotakin muita mehukkaita tarinoita niin kuin muuten niin kuin näistä jokkireissuista? Oli niistä, tai niin kuin olit ajamassa tai ei, niin onko jotakin hyviä tarinoita tai sattumuksia, mitä on tapahtunut? No, olisi varmaan paljonkin, kun vaan muistaas kaikki, mutta niin kuin sattumuksista on tullut sellainen, tai niin kuin kiripäällötilanne sattumista, niin nuorten luokassa ajettiin silloin tuolla Vilippulas ja siinä, mä en muista, oliko se joku finaalilähtö vai mikä se oli, mutta se oli paljon tietysti kaveri ajoi nuorissa ja oltiin niin paljon tekemisissä muuten ja silti tosissaan näettiin kisaa ihan ja menin ekaan kurviin, se oli sarekeli ja, tai se toinen, kun mennään sinne alas ja siihen sitten yllätys pyörähdin sitten siihen ja sitten tuo Jakonowskin Henkka tuli volsulla sieltä eikä kerinnyt niinku mitään jarruttaa. Niin mitä tehdä ja osuu niinku nokkahan siinä ja niinku osuu aika lujaa ja tietysti se mun vikahan se on kyllä pyörähdin siihen kun se kerinnyt mitä tehdä ja se siinä bokserivolsulla peruutteli ja siinä vielä ennen kuin lähti aivan muita kiinni niin pysähtyi vierelle ja sanoi, että anteeksi. Se oli reilu meininki. Joo kyllä. Tietysti yksi sattumus kansan tuolta nuorten luokasta kanssa, niin en tiedä, jolla oli vähän itsellekin, joku oli laiminlyönyt vähän tuota pohjan ruosten vaurioita, varmahan siinä volsus, kun se oli A-finaali lähtö, niin ajoin, en muista monesko joku kolmas, neljäs oli varmahan joku näin, ja sen muista, olisiko Viita voittanut, no kumminkin samassa lähärässä oli, ja ajoin yhtäkkiä, että isompaa lähtöä, että mihinkä vittu kytkin poliin niin katos. Niin se oli kaatunut, tietysti valoisuus ne topparit täällä alla. Niin pohoja roikkuu. Joo. Roikkuu tuolta siellä. Se jostakin... Niin pohoja oli antanut periksi. Oli... Niin, se joo. Antoi niinku... Jostakin repes sieltä, kun tuli koko osuma. Niin... On sitten mitään kovia tällaisia reissuja, kun olette vähän poikien kanssa lähtenyt pellohon, niin on ikään mitään sattunut. No, ei niistä kietoa vielä. Eipä. Onko sä käynyt ikinä koittamassa niinku muita autourheilulajeja vai onko sulla aina tätä jokkista? No, jäärataa ajoin silloin joskus 2009-2010. Silloin niin SM-jäärataa ajoin varmaan kolmena talvena. Sitten, että se on sillä viiotella. Ihan TC-koneinen se oli tuon Hirsimäen kaukon auto, että se niinku hoiti sen homman silloin. Melkein sai vaan ajaa. Joo, kyllä. Että se oli se tuki silloin. Niin. Sitä tuli ajettua ja ei mitään mitallia. Mitallia tullut, siellä oli vähän murheita oli kaiken näköisiä, että kyllä yksittäisiä podiumipaikkoja oli niinku kisoissa, mutta niin. Oliko sitä justiin, millä Lehtolakin ajoi silloin? Joo, sama auto. Sama auto ja sitten tietysti tuolla, oliko se 2017, kun ajoin tuolla Hyvinkäällä se kansallinen crossi, tuo Pakkalavesa silloin. Soitti, että haluaako ajaa sen sillä MR2:lla siellä, niin joo. Siellä ajoin sitten sen. Kyllä sekin meni ihan hyvin, olinkohan mä kolmas sitten niin kuin lopuksi. Toki ihan kansallinen. Toki oli sellainen Rytkönen taisi voittaa silloin ja ketä siellä tuli. Että kova taso sillä lailla. Niin, kun se oliko tässä sarjan jälkeen, niin siellä oli ihan näitä niinku. Mutta ei nyt varmaan aivan niin kova silti kuitenkaan. Joo. Kyllä. Että on kosketuspintaa niihinkin lajiin, että vähän tiedät niinku verrata, että mitä on jokkis ja muu sitten. Niin vähän, mutta ei nyt hirviästi ole silti kokemusta niinku muista vielä. Sulla on tässä tällainen 8
puoliska Kou-projekti. Joo. Se sen haet Rantasen Jarnolta siinä hiljaa ja... Joo. Oot vähän ruvennut naamalla sitä katsomaan sitten. No siitä vähän ruvettu katselemaan, että sillä ajetaan ensi vuonna sitten autokrossia tuota SM-sarjaa. Vähän on vielä vaiheessa, mutta pitää vähän ruveta laittelemaan. Kyllä. Onko siitä, voiko avata vielä yhtään, että minkälaista tekniikkaa ja tällaista siihen niin kuin on suunnitteilla? Että... No, todennäköisesti Duratecillä tulee niin kuin toi ja Volsun laatikolla tai se, mikä on vahvin on, mitä saa, ettei se ole sitten tuota. Mm. Mutta ei, sen tarkemmin ei ole sitten muuta kuin ajatuksen tasolla. Mm. Tämä on helppo käydä tärkeä yksi auto. Niin, kyllä. Ja voi ajaa monta kisaa. Niin. Mitä sä niinku koet, että se vaatii, että voi pärjätä joka miesluokassa vuonna 2022? Niin. Kyllä se aika paljon niinku vaatii varmaan, että ainakin jos puhutaan niinku isoistakin. Niin, puhutaan, isoista. Että pystyt voittamaan, niinku, tai ei nyt välttämättä voittaa, mutta pystyt... Niinku, ajaa podiumpaikoista isoissa kisoissa ja sitten vielä ehkä voittaa näitä niin kuin pienempiä kilpailuja. Että. Niin, kyllähän se... No tietysti... Niin kuin ajaa, tietysti pitää... Tietysti sitä voi niin kuin harjoitella ja... Jos ei tuota... Että sehän se tärkeänä justiin, että on niin kuin sellainen kuljettaja, että uskoo... Ja itse ainakin pitää uskoa siihen, että tuota, voi pärjätä ja kyllä... Tietysti autojen puolesta se vaatii niin tietysti aika paljon osaamista tai sitten rahaa, mutta sitä pitää olla paljon, paljon sitten ja molempia joka tapauksessa pitää tietysti olla. Ja tietysti se pitää olla pitkältä aikaa se tietysti kokemusta ja tuota, niin kuin yleisestäkin luokasta puhutaan, niin yleensä on kaikilla kokemusta ja tuota, pitää niin kuin sanoisin. Tietysti niin kannattaa aina kehittää itseäkin siinä ajamisessa ja kaikessa vaikka paljon puhutaankin vaan autojen suorituskyvystä ja mitä oli penkissä ja muuta, mutta kyllä se ainakin itse on paljon yrittänyt miettiä, että miten niin itse saa kehitettyä sitä niin ajamista ja kaikkea ja vieläkin on varmasti paljon kehitettävää, että varsinkin sitä tasaisuutta, että saa niin kuin justi ne kaikki erikoistilanteet, että saa niissä sitten niinku toimia ja niitä tässä lajissa tulee välille. Että. Mutta kyllä sitä ihan varmasti koko ajan niinku kehittyy, jos on vain niinku intoa kehittyä. Ja sitten yksi, mihinkä kannattaa, jos niinku mielii, puhun tässä niinku paljon pärjännyt. Niin. No mutta kyllähän sä oot pärjännyt, kyllä no sä voit puhua jo. Sä voit kyllä ihan hyvin puhua. Niin, niin, tuota, justiin tuo, niinku jokkiksessa justiin toi, kannattaa paljon keskittyä niin kuin, tietysti lähtöön ja niin kuin, kiihdyttämiseen ja kaikkeen näihin, että se on kumminkin aika iso merkitys, että kuinka sä sillä autolla niin kuin, lähdet ja kiihdytet. Että se voi olla yhtäkkiä kaksi auton mittaan huonompi, kun sä pikkusen vaihdat hitaasti ja liian ennen ja lähdet niin kuin, huonosti. Että se on niin tärkeä vaan tässä lajissa. Että kumminkin noita autoja niin kuin kellotellaan. Joku sanoi, että joo, että ei ole mitään merkitystä sillä, että vedethän autoja kellolle niin kuin ennen liikaa, niin kyllähän se on varmasti samalla sitä harjoittelua, että harjoitellaan kiihdyttämään niillä autoilla. Niin, joo, kyllä se varmasti sitäkin paljon. Tietysti no aina oletetaan, että osataan kiihdyttää. Niin kuin kyllä se tuota, paljon niissä vain eroja silti välillä tulee kellon. Ajoskin ja tuota, silloinhan se on se auto aina hyvä, että jos tuota, niin kuin, saa niin kuin monta samanlaista aikaa. Esimerkiksi jos me puhutaan tuosta viime Porin SM:stä, niin siinä on niin kuin, sä kysyt sitä lähtökohdista, niin, tuota, niin tässä oli se auto oli niin kuin ihan mun alun perin tehnyt sen Suonenjoen SM:ään tuonne 2015 ja se kulkeutuu sitten mulle takaisin ja moottoria vähän päivittelin ja muuta siihen ja sitäkin mentiin justiin kellottamaan sitten tuota siinä, se oli ennen juhannusta joo siinä ja
sen sai niinku menemään ihan hyvin kelloon niinku mitä se nyt meni 5-2-3 tai jotain niinku paras veto. Mm. Ja tuota siinä oli Viron laatikko silloin. Ja tuota mä olin tyytyväinen siihen parhaaseen aikaan kyllä. Mm. Mutta mä tiesin, että mä en niinku kisas mä en saa sillä sellaista niinku tuota lähtöä sitten kyllä, tai pitää niinku onnistua aivan nappiin, että kun se oli vähän sellainen, että meinas kuollaan ja sitten kuopia ja muuta, niin se tuota sitten Kauppisen Antti teki hätäpäissien vielä sitten yhden toisen, mihin oli lyhempi ykkönen, niin laatiko ja vähän korja tuota muutettiin vähän, keulaa kevennettiin ja takaiskaria vähän. No se oli enemmän henkisellä puolella. Niin varmaan. Iskarit, mutta tuota se. Niin tosiaan se laatikko sinne sitten vaihdettiin ja korjaa muutettiin ja mentiin sitten taas kellottamaan ja tuota huippuaika ei varmaan parantunut kuin satkun kaksi tai jotain. Mutta se, että se oli niinku sitten melkein kaikki niinku sai sinne lähelle. Niin se on aika tärkeää, että tietää, että pystyy niinku kisaskin ottaa sellaisen lähelle. Mutta ei se aina silti onnistu. Mm, kyllä. Mutta kyllähän se niinku Porin SM:se, kun se joutui aika ulkoradalta lähteä siinä. Joo. Mitä mä inkaari ainakin kattoon. Niin kyllähän se tuli niin hyvin se auto kyllä siinä lähdössä, että... Joo, kyllä se onnistui varmaan niinku parhaiten mitä kellollakaan niinku kaiken puolin. Ja reaktiokin oli jopa kunnossa. Joo. Mä katsoin vaan just niinku sen jälkeen, kun se oli tullut maalihin, niin se oli vähän, että, niinku, että voitinko mä vai mitä. No joo, se varmaan on niinku aika uskomaton tunne, että... Oli se kyllä, että ei sitä niinku... Vaikka näki, että niinku ei ole ketään edellä, mutta silti, että onko nyt ihan varmasti. Mm. Ettehän nyt vaan ottanut vilippiä niin, tai mitään tällä. Niin, justiin, että ei tullut mitään. Että kyllä se aika... Ei sitä tunnetta kyllä saa niinku... Mistä hommaa. Kyllä. Kyllä. Niin, että kyllä se on, jos haluaa 2022 vuonna niin kuin pärjätä jokkiksessa, niin kyllä se niin kuin monen jutun summa on se, että... Joo, kyllä se... Ainakin polte pitää olla ainakin kovaa, että niin kuin, tietysti pitää osatakin, mutta se, että vaikka sä osaat, niin jos ei sulla ole niin kuin intoa siihen hommaan, niin ei se tuota... Niin kuin, no voi onnistua, kyllähän niin kuin voi onnistua helpollakin niin kuin tässä lajissa varsinkin, että esimerkiksi tuo automyyntihomma, että sä voit saada, niin kuin, että sulla on mitään meininkiäkään ajaa tuota, esimerkiksi SMS ja sä saat sitten tuosta noin Kemorasta jonkun huippuauton ja tarjouksella ja sitten, että sehän on saatana ehjääkin vielä. Ja sitten vaan kisoihin, jos osaat ajaa ja kaikki natsaa kohdallensa ja niin voithan se niin kuin helpollakin vaikka voittaa sitten. Mm. Että, sittenhän voisi sanoa, että ei se paljon vaatii. Niin kyllä, mutta tuuri aika lailla. Kun niin, minun. Just niin, että sen auton saa ja sitten, että kyllä siihen pitää aika paljon keskittyä siihen hommaan sitten kuitenkin. Että ei se niin kuin oikein, tai ainakaan itsellä on helpolla tullut. Kyllä. Sulla on paljon yhteistyökumppania ja yrityksiä tuossa ja tukijoita, niin sulla on niinku mukana tuossa, että... Joo, kyllä niitä on kyllä siitä kiitollinen, että niitä on kyllä itsellä ollut aina niinku mukana kyllä hyvin tuossa, että on paljon sellaisia, ketkä on ollut niinku vuosia mukana ja aina tullut sitten vähän uusiakin välillä ja tietysti jotakin jäänyt ihan luonnollisesti poiskin ja näin. Ja että kyllä ne on niinku aika paljon, tai niinku mahdollistanut kaikki nämä niinku rakentelut ja nämä, että ja tietysti tollanen just niin kuin uusia autoja tehnyt, niin se on oikeastaan itsellekin ollut ainut mahdollisuus ajaa ja tehdä niin kuin saada tollanen hyvä auto niin kuin, kun sen on pystynyt pikkuhiljaa tehdä ja sitten kyllähän niin kuin yhteistyökumppaniakin helpommin saa niin kuin sitten mukaan ehkä sellaiselle, kellä on intoa niinku... Niin, että sä laitat oikeesti eforttia siihen niin, hommaan. Niin, että sä oikeesti niinku teet niitä ja sitten tietysti jostakin voi saada osia joku... Kyllä mullakin on paljon sellaisia kaveria, ketkä on
aikanaan niin kuin paljon auttanut niin kuin ihan tuota, tuosta tuo osa ja näitä, että kyllä niitä on paljon ollut kaikenmoista niin kuin rahallisen tuen lisäksi niin kuin, ja kyllä suurin tuki niistä on ollut itsellä varmaan niin kuin oma isä, kun se on tuota, vieläkin jaksaa ruuvata niin kuin, melkein enemmän intoa kuin mulla. Kyllä. Kyllä. Onko nämä yhteistyökumppanit, onko se joutunut itse paljon hommata niitä, että kyselyä, että kiinnostaisiko lähteä tukemaan? Vai kuinka se on? No, niin kuin? Kyllä ne on aika pitkälti on niin kuin kysytty itse, mutta kyllä mulla on kyllä aika paljon ollut sellaisiakin tukijoita, jotka on niin kuin jollakin asteella itse vähän tarjoutunutkin. Ja sitten on ihan kysyttyjäkin ollut. Että tietysti kaikki on vähän, että tietysti mainosarvoa on aina joka asialla ja näin, mutta kyllä sen paljon tietysti tuttujen suhteiden kautta on niin kuin tullut kaikki, mitä on saanut, mutta on niistä varmaan joku jotenkin hyötyäkin saanut. Kyllä. Ehdottomasti, kun sullakin on kuitenkin niin näyttäviä autoja ollut, että paljon kuvia sitten kiertää niistä ja ihmiset puhuu niin kyllä mä ainakin arvioisin, että silläkin on kyllä niin kuin mainosarvoa. On varmasti ja se on niin kuin ollut kans se juttu, kun on uusia autoja tehnyt, niin on vähän niin kuin yrittänyt tehdä niin kuin oikeasti hienoja niistä ja vähän niin kuin kunnioittaa niin kuin niitä sponssia sillä tavalla, että niin kuin panostanut siihen niin kuin ulkonäköön. Niin justiin, että se on niin kuin jollakin lailla niin kuin mainosarvoa. Kyllä. Tai sillä lailla, niin kuinka sen voi sanoa, mutta että kyllä tuo, just jos joku nuorten luokan tai joku miettii niin kuin justiin, että millä niin kuin saisi autoa tehtyä parempaa ja rakennettua, niin kyllä se, kyllä näitä yhteistyökumppaniakin, tai jos miettii, että ei ole rahaa tai mitään, niin kyllä en mä sano, että kaikkien pitäisi tehdä itse, ei varmastikaan tarvi eikä mitään, mutta Eikä pystykään, eikä ole tiloja, eikä mahdollisuuksia, eikä ketään välttämättä kuka niin kuin näyttää mitään, mutta kyllä näitä varmasti helpommin aina, no itse henkilökohtaisesti ainakin tukisin ja tuenkin niin kuin ennemmin sellaisia, ketkä niin kuin rakentaa niitä itse ja näin. Tai muuten vain on, ei välttämättä tarvi niin kuin varsinaisesti rakentaakaan, mutta se on vain niin kuin into siihen hommaan, eikä oleta, että kaiken ei vaan tarvi kuin tulla ajalla. Kyllä. Ettei se välttämättä pelkästään sitä rakentamista, että jos olet edes siellä tallilla tai paljon mukana ja niin kuin vaan mukana siinä hommassa ja tietysti parhaan mukaan niin auttaa. Mites sitten Pello 2018? Sulla oli vähän sellainen niin kuin vastoinkäymisten kautta voittohon se kilpailu. Että joo, se oli aika paljonkin sitä, kun tuota silloin lauantaina alkuerässä puutuu tuota auto siihen ja mäntä suli sitten tuota siihen. Sammutin muistaakseni heti niin kuin maalin jälkeen. Pääsin niin kuin jatkoon kyllä niin kuin seuraavalle päivälle. Ja siitä ja sitten vähän siinä hetken hiljaa siellä, että mitähän nyt, että tuota. Sitten varikkopaikalle ei muuta kuin puristukset taisi olla kateessa ykkösestä ja moottori auki ja mäntä oli sulanut sitten tuota jostain syystä, pääsikö sitten vähän kilistämään tai vastaavaa, ei se ei oikein ikinä selvinnyt, että minkä takia sitten suli, mutta ihan vaan sen takia, kun se on jokkisauta, se vaan hajoaa. Niin, suli kumminkin ja tuota no ei siinä sitten kaikki purkuun siinä ja katsottiin, että mitä vikaa on ja todettiin, että mäntä on niin aivan käyttökelvoton ja vähän sylinterissä jälkiä ja no ei tietystikään sitä mäntää sitten kato koko Lapin lääni. Kyllä. Niin kuin oikeastikaan. Ja Palojärvelle sitten soitin, kun niitä mäntiä myi. Ja silloin oli sitten yksi sarja siellä. Se ei ollut samanlainen tuota sarja, mutta sai tehtyä sitten hyvin. Hyvin. Ja tuo Puuskamäen Niklas sitten, se oli tietysti Kauhavalla ne männät sitten. Ja mä olin Pellossa, oltiin. Niin, Puuskamäen Niklas sitten toi sitten sen, tässä oli muutenkin tulos sinne ja toi sitten mökille sen
illalla sitten sen männä ja siinä sitten tuota siinä oli vähän venttiinikoloja oli tehty ja sorvattu reunaa alemmaksi ja näin niin tuota piti venttiinikoloja sitten tehdä tuota aggregaatilla ja painelmapingolla siellä ja akkurälläkällä vähän ja ne sai sitten tehtyä vähän pyöristeltiin ja muuta ja pikkusen enemmän että sitä puristusta vähän saisi pois ja näin ja sitten aamulla aikaisin heti kun portit aukesi, kun tietysti ei saa niinku yöllä periaatteessa tehdä mitään, niin se on pakko vaan sitten siinä aamulla katsoa kaikki mökillä valmiiksi, mitä pystyy siihen, työkalut ja muut. Ja sitten pistettiin aamulla sitten mennä paikoillensa ja tuota nuo moottori kasaan ja käymään siinä, etteikään se nyt jollakin lailla pelaa sitten. Ja pelasikin ihan hyvin sitten siinä niinku ihan aavinaaliin asti tai aavinaalinkin vielä sitten siinä tuota viivalle. Mietinkin siinä viivalle mennessä, kun se oli ihan pelannut hyvin, että nyt kun vaan jollakin jotenkin onnistuu sitä, että pääsisi. Sitten se, siinä oli vähän jo, oli ehkä tehoa niin kuin pois. Että se ei ollut aivan sellainen niin kuin se tulle, se oli niin kuin monesti noin hiekkalaatikkoremontit, mutta hyvin kyllä pelasi ja sitten ekaan kurviin sinne ja vähän niin kuin jäin siitä ihan kärkiporukosta ja pääsin taittamaan sinne ja keulahan sitten. Joo. Sitten voitin sitten vielä sen kisan, niin se on kyllä ollut sellainen, mikä on jäänyt kyllä mieleen aika hyvin. Että. Ei varmaan silloin, kun rupesitte aggregaattia käynnistelemään mökillä ja pikkuisen männänkoloja, ei kun venttiilinkoloja tekemään mäntähän, että ajathan vielä kisan voitosta. Ei, se kyllä niin kuin oli vain sillä tavalla, että pääsis nyt vetämään johonkin asti. Että. Tai ei siinä periaatteessa mitään ollut sellaista, miksi ei se pelaisi, mutta toki se alkuperäinen syy oli vähän niin kuin, että miksi, ettei niin, että miksi se tuota meni. Ja sitten se oli sulannut itse asiassa taas sitten se. Seuraavalla sitten vai? Niin, ei kun niinku mulla ja siinä aavinaalin tulleen, se oli jo tulppa tuota sulannut ja se oli vähän saanut, ei kokonaan hajonnut, mutta niin. Että siinä oli kyllä. Että se on tuuriakin ihan, kyllä. Niin, se on ihan, onneksi on 3 rinkiä vaan. Niin on. Joskus niitä toivoisi vähän enemmän kyllä, kun kaikkea kämmää lähdä, mutta. Niin, kyllä. Kyllä. Sä oot vähän niinku saanut joka miesluokasta loppuun ammatin, jos niinku ajatellaan. Että kyllähän sä teet muitakin koneistushommia, mutta tuota niin. No joo. Kyllä se varmaan siitä on niinku kantaa niinku juurensa sieltä, kun tuota on niinku ikänsä ollut moottorien kanssa ja noitten kanssa tekemisissä. Ja tietysti autopuolella ammattikouluskin. No siellä nyt oli just näitä koneistusvehkeitä kanssa siellä aika paljon tuli näitä omiakin tehtyä sitten ja autokorjaamus. Niin kuin ollut töissä nyt toi oma koneistus, moottorikoneistushomma sitten, että kyllä se nyt varmaan sieltä on, niin kuin, on lähtenyt ja paljon niin kuin jokkisosiakin tietysti tehdään ja näitä ja ihan kaikkia moottoria siviiliautoista kuorma-autoihin. Mutta kumminkin ammatti on tullut siitä intohimosta näihin vehkeisiin, että niin, kyllä se on tullut siitä. Nimenomaan siitä, että sulla on nyt hiljan tullut tuo, että sä oot pystynyt nokkiakin tehdä. Joo, on se pari vuotta. Pari vuotta ollut nyt, että niitä on aina vähän kiinnostanut niitä tehdä ja koittaa niitä kaikenlaisia, että niistä on niin on niinku päässyt vähän sisälle jo ennen, tai sillä lailla, että on paljon huvittanut niitä koitella jo. Nyt vielä pystyy vähän muillekin niitä tehdä ja auttaa. Niin. No tuota, vielä nyt sitten, että minkälaisia niin kuin suunnitelmia ensi kaudelle jokkiksen osalta? Tietenkin sulla tuo crossiautoista tuloa, mutta no se vie tietysti aika paljon tuota aikaa, mutta ainakin nyt SM:ään on auto, ei valmiina, mutta niin kuin hyvällä mallilla tuossa, toki pihalla tuossa. Ei ole uusi, että tuo uusi auto ei valmistunut, se oli vähän pelloon tarkoitus tehdä, mutta se varmaan jää sitten
seuraavalle vuodelle, kun tuo Rossi nyt vie tuossa hommaa, mutta varmaan kyllä kisoja sitten tuossa jotakin pari autoa on, niin niitä ajellaan ainakin sitten mitä keritään, että niitä nyt pystyy ihan siinä sivussa ajaakin, jos vaan saa auton kohtuullisesti tai ja sitten tietysti jos lapulla tulee jotakin autoja, niin ajaa niillä, kun se nyt ei sitten kallista ilmoittautumisen maksaa. Kyllä. Että täysin rähinä päällä kumminkin ensi kaudella. Että. No joo, kyllä aika lailla on kyllä. Että. Patoutumia jäänyt, kun on nyt pitkä korona-ajat, niin jos sattuu sitä väisen ensi vuonna päästä tai niin tulevana kaudella. Joo. Kyllä se on varmaan vähän kaikilla aina syksyllä aina vähän sellainen olo, että tuota ei katsoa, että jos lopettaa. Niin, takki tyhjä. Niin, että ensi vuonna sitten jotakin muuta, että kalastaa siinä ja muuta. Jää vähän rahaa sitten muualle siihen, mutta kyllä se kevätaurinko rupeaa paistamaan, niin kyllä se aika monella sitten vaan kuitenkin, että jos niin vielä kuitenkin tämän kauden vetää. Kyllä.